Näin mennään tätä miesten kansallista erää. Ja mielenkiinnolla seurataan kieltapaikassa Ville Vennelin ja mikä on tämän hetken kunto. Näyttää siltä, että moni on otettu jo kiinni tuolla takasuoralla. Ja 100 metriä matkaa maaliin. Petterillä kestää kuinka niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin. Mutta miten kestää Ville Vennelin kestoa loppuun saakka? Va Lauri! Hieman hyytyy, mutta Vennelin voittaa tässä. Ja 34-51 epävirallinen voittaa.